партнер, ladies and gentlemen, из Суми, Украины, Сергей Демченко. Hänen vastustajansa punaisessa kulmauksessa. Hyvät naiset ja herrat, ladies and gentlemen, toivottakaamme tervetulleeksi Järvenpää, Suomi, Finland, Samuli Lallander! Let's go! Kannustatte molempia ottelijoita. Okay.
Four.
count, round five.
Check us out, round 7. Töitä, että toivottavasti jaksaa, mutta jos on hyvä, että jaksaa. Oh!
yksi herra vessassa. Round 9.
20 sekuntia ehkä. Ja sen jälkeen, kun tuomio on julistettu ja vyö ojennettu. Hyvät naiset ja herrat, ladies and gentlemen, minä daamen ja herran, hyvät nyrkkeiden ystävät. Kaikki arvostelutuomarit, Timo Juhan Hilmikangas, Jere Kanninen ja Mika Lindgren, pisteyttävät ottelun identtisesti 190. All judges score the fight 190. Voittaja kaikin tuomariäänin 3-0 ja uusi BBU-liiton mestari. The winner by a unanimous decision and the new BBU champion, Sauli Rahmanen. Ja Niklas Raikman aplodi. Joka teki tästä hyvän tasoisen vauhdikkaan otteluun. Ja sitten Samuli siellä renneen.